Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän LAPE-toimintakulttuuriseminaariin. Seminaariin niin tänne paikan päälle kuin sitten sinne verkon taaksekin. Mari-Kaisa tulee vähän myöhässä ja mä nyt aloittelen tätä sitten. Mä oon Rimpelän Markku ja Hämeenlinnasta, ja miksi mä täällä oon aloittelemassa, niin mä nyt oon ollut aika paljon mukana tässä LAPE-touhussa ja etenkin tätä toimintakulttuuripuolta niin vienyt eteenpäin sitten omalta osaltani. Kun puhutaan toimintakulttuurista, niin silloin tässäkin LAPE-keskustelussa on monta kertaa noussut esille, että sehän on niin kuin kaiken perusta. Jotta me pystytään niin kuin mitään muutosta tekemään, niin toimintakulttuurissa pitää tapahtua sitten muutosta. Tavallaan niin kuin asenteiden pitää muuttua. Ja tähän toimintakulttuurin muutokseen kuuluu siis todellakin tämä lapsiystävällinen kunta-ajattelu, tai tässä tapauksessa lapsiystävällinen maakunta. Ja sitten tähän kuuluu tämä lapsibudjetointi ja sitten toi lapsivaikutusten arviointi. Sekä sitten tämmöinen monipuolinen niin kuin tiedolla johtaminen, tiedon hankinta, kokonaisuudet. Lapsiystävällinen työpaikka on myös sellainen, tai perheystävällinen työpaikka, mikä tähän kokonaisuuteen kuuluu. Nämä on vain osa koko tätä LAPE-muutosta ja vaan osa myöskin sitä toimintakulttuurin muutosta. Sen takia me ollaankin pohdittu, että ehkä pitäisi pohtia tätä asiaa sitten, kun te ajattelette itse tätä, niin enemmänkin tämmöisellä niin kuin maakunnallisena lapsiystävällisen hallinnon muutoksena ja lapsiystävällisyyden tuomisena sinne niin kuin hallintoon ja koko toimintaan. Et se ajatus niin kuin käännettäisiin sillä tavalla, että ei puhuttaisi pelkästään toimintakulttuurista, vaan etenkin juuri tästä lapsiystävällisestä hallinnosta. Tässä ollaan pitkä tie kuljettu tähän pisteeseen ja pitkää tietä meillä on vielä edessäkin, että tällä hetkellä valmistellaan myös tämmöistä niin kuin tämän hallituskauden niin kuin puolitien ohjelmaa, jossa sitten vedetään yhteen myös sitten näitä kaikkia kärkihankkeita, jotka koskevat lasten ja nuorten palveluja. Ja tältä LAPE-puolelta niin on pohdittu tämmöisestä niin kuin siltapalvelujen kokonaisuudesta, jotka sitten yhdistäisi maakuntaa ja kuntia sitten enemmän. Ja korostan sitten vielä siinäkin työssä sitä, että meillä on tosi tärkeää puhua silloin tämmöisestä lapsiystävällisestä hallinnosta tältä osin. Näillä sanoilla mä toivotan teidät tervetulleeksi ja päästän tuon Katin kohta ääneen. Kati käy lähemmin sitten tätä koko kevään ohjelmaa, mikä meillä tässä on tiedossa. Mutta sen verran tästä päivästä vielä sanon, että tämän päivän keskeinen tavoitehan on, että me täällä tutustutaan toisiimme ja löydetään niitä vahvuuksia, joita kullakin maakunnalla on jo olemassa. Ja toisaalta taas sitten niitä kehittämiskohteita, johon sitten haetaan vastauksia täällä. Ja monta kertaa ne saattaa löytyä juuri sillä tavalla, että jonkun toisen maakunnan vahvuudet on juuri niitä, mitä toisen maakunnan pitäisi sitten omastakin mielestään vielä kehitellä. Ja sen takia meillä on täällä niin kuin iltapäivä tämmöistä puimalatyötä sitten, jossa yhdessä pohditaan ja mietitään näitä asioita sitten parin esimerkin kautta. Mutta tosiaan, tervetuloa Kati, ole hyvä.